Tuon teille tervehdyksen kylmästä Pohjois-Suomesta, Suomen Lapista, missä on lunta jo yli metrin verran. A nagyon-nagyon hideg Lappföldről hoztam nektek üdvözletet. Ott már olyan hideg van, hogy hó is van. Több mint 1 méteres hó van nálunk. On ilo tavata teitä näin suuri joukko nyt tässä aukiolla ja uskon, että meillä on lämmin tunnelma täällä. Hihetetlen nagy öröm számomra, hogy ennyien eljöttetek, és bízom benne, hogy nagyon szeretetteljes, jó hangulatban telik ez a délután. Tämä on ensimakua siitä, että kaikkialla maailmassa, niin meillä Suomessa kuin täällä Unkarissa ja kaikissa muissakin maissa, ihmiset valmistautuvat joulujuhlaan. December eleje van, és ez azt jelenti, hogy most kezdünk készülődni a december végi gyönyörű ünnepre, a karácsonyra. Mindenhol a világon, Finnországban, Magyarországon és mindenhol az emberek most a karácsonyra készülnek. Ja nyt tässä vaiheessa, kun tervehdin teitä, niin toivon samalla, että kaikki lapset osallistuisivat minun kanssani hyvän joulutunnelman ja hyvän joulumielen valmistamiseen. Niin, että olemme ystävällisiä ja kohteliaita ja avuliaita toinen toisillemme ja tällä tavalla saamme pitkin joulukuuta ja varsinkin joulukuun lopussa iloisen yhteisen juhlan. Az lenne a kívánságom, hogy mindannyian együtt készüljünk nagyon nagy örömmel a karácsonyra, úgy, hogy próbáljunk egymásnak örömet okozni, segíteni egymást, szeretetet nyújtani a másiknak.